Tervetuloa Lanssimäen kirjastoon. Hyvä. Lanssimäen kirjasto on täytänyt 33 vuotta nyt elokuussa. Kirjasto on pieni, mutta kodikas. Tässä on meidän viihtyissä lehtiosasto ja lukusali. Täällä järjestetään kirjanäytely. Tällä hetkellä on pieni, tärkeä mehiläinen. Kaikki mehiläisestä liittyen se on asetettu eilen. Ja aikakauslehdet, jotka on lainattavissa. Viimeinen numero saa asiakkaat saavat lukea kirjastossa. Ja muut on lainattavissa. Erittäin viihtyisä paikka. Asiakkaiden mielestä on ollut oikein mukava olla täällä. Kirjasto pystyy palvelemaan vierat, asiakkaat venäjäksi, englanniksi, ruotsiksi, saksaksi, serbokroatiaksi, tarkoitan Serbia ja Kroatia, Bulgaria, kreikaksi myös. Ja tarvittaessa me voimme järjestää myös somaliaksi, kun meillä on yhteyttä koulun kanssa ja meillä on vakituinen asiakas, opettaja, joka jatkuvasti käy täällä katsomassa, miten nuorukaiset tekee. Eli kontrolli on hyvä, kun opettaja, miespuolinen opettaja, käy usein. Ja, täällä on ollut hyvä ja nuoret on viihtynyt, että meillä ei ollut ongelmia nuorten kanssa. Se on luonnollista, että ne on vilkaita. Tänä vuonna toukokuussa on avannut ovensa nuorten huone. Päätimme, nuorten koneet olivat täällä puolella, mutta päätimme, että heillä olisi hyvä, jos heillä olisi oma paikka. Ne viihtyvät täällä. Täällä on uusia koneita. Tällä hetkellä on 10 uutta koneita nuorille. Eli varmalla meidän kautta ne saavat 2 kertaa päivässä olla täällä 30 minuuttia. Tänä vuonna seinät on maalattu, verkot on uusittu koko kirjaston ja kirjasto järjestää joka vuosi kyläpäivät toukokuun alussa ja aina kutsutaan kirjailijoita. Meillä on ollut vieraana on ollut paljon kirjailijoita vuodesta 2007. Muun muassa Matti Rönkä on ollut meille, Virpi Hamenantila, Eija Vilpas näytelijä oli tänä vuonna, Jukka Parkkinen ja niin poispäin. Paljon kirjailijoita. Jari Sinkkonen oli, Klas Andersson oli meille vieraana viime vuonna, kun on vanhusviikko, eli vanhusviikkona ja Lanssimäen päivänä me järjestetään kirjailijoiden vierailun. Täällä järjestetään myös seinänäytely. Tällä hetkellä on bulgarialainen naistaiteilija, joka opiskelee taidetta Helsingissä. On tuonut omia maalauksia meille täällä puolella. Meillä tänään tuli noin yli 90 lasta kuuntelemassa 100 tuntia. Hirviö! Siellä on hirviö! Isä hirviö ja äiti hirviö olivat hyvin ylpeitä 3 munasta. Äiti hirviö rääkäri. Laske varmasti, että täällä on 33 lasta.